Kierukka ongelmaa. Kierukka. Tarvis lääkäri. Ja tämän nivelkierukani takia. Mä tilasin lääkärille niin siis ajan. Nivelkierukka rikki ja tarvii vähän niin kuin hoittoa. Sain siis ajan. Loistavaa. Mutta kuukka siihen päähän. No vastaanotolla sitten lääkäri sanoi, että sulla on joku tukierukka siis ongelma. Mutta niin on. Että ruvettapas tutkimaan. Lääkäri vittu sanoi, että no totta kai ruvettaa tutkimaan. Ottaa hanskani käteen ja rupeaa kopeloimaan. Siis sieltä, siis alapäästä. Mä sanon, nyt vittu käet helvettiin sieltä. Että mikä vittu tää on tää juttu. No kierukka. Mä sanon, niin. Mulla on nivelkierukka. Mikä? En ymmärrä. Onneksi googlasin netistä semmoisen kuin mikä on tämä nivelkierukka. Se on latviassa on nimeltään meniscus articularis. Ja sen sanoin sille, niin sitten polvessa on kierukka. No se Sherlock. No sitten niin kuin se alkoi tutkimaan sitä polvea. Sano ihan suoraan, että luojan kiitos, että siis opiskeli jo latinan, niin ei lääkärille vittu mennyt. Luojan kiitos, että luvin. En tiedä, miten sillä vittu huoneessa olisi käynyt ennen ja jälkeen, kun minä menin sinne. Nyt ymmärrän tämän seksuaalisen häirinnän, niin vastaantoa, mitä lääkäreistä vittu paljon siis puhuttaa ja näin poispäin. Ota housutti pois. Miksi? Mulla on polvessa vika. Ottaa housutti pois. Eli lukeekaan latinaa ennen kuin mä tekemään vittu lääkärillä koskaan. No. Ruvetin tutkimaan sitä polvea. Ja hyvä näin. Mutta lääkäreitä niin puolustus pitää myöskin, niin totta kai ymmärtää, kun Englannissa tämmöisiä on ollut, että kun näitä sukupuolia on niin monia, niin jos on mies taikka nainen, niitä on 2, nykymaassa niitä on 1000, niin pitää se lääkäri totta kai tutkia, että onko se kierukka siellä alapäässä ongelmana vai onko se sitten siellä polvessa, mutta tietääkseni sanoo ihan suoraan suomen kielellä, että se on se nivel kierukka, mutta eihän nämä lääkärit enää suomen nykyisin, niin siis ymmärrän, niin lukeekaan latina, kun menette ensi kerran lääkärille. Ja sitten kun menette sinne lääkäriin, niin laittakaa tämmöinen siis eturistiside ja takaristiside jo suoraan siis päälle. Vaikka teippaatte niin kuin ristin sinne eteen ja taakse, taka vaipatti päälle, mitkä teippaatte risti, se on vielä turvallisempi, niin lääkäri heti tietää, että nyt ei ole niin kysymys intiimisalueen tämmöisestä niin kuin kierukasta, vaan se on ristisiteistä, jotka on siellä siis polvessa. Niin se helpottaa lääkärikin työskentelyä paljon nopeammin ja saadaan tätä toimintaa paljon tehokkaammaksi, kun se maksaa niin helvetisti veronmaksajia vitun nykyisin. Mutta summa summarum tälleen niinku lopussa niin lukekaa latinaa ennen kuin menette lääkärille, että se tietää, mitä ruvetaan edes tutkimaan. Että onko se siis ongelma siis päässä. Monesti tuntuu, että se on lääkäreillä, mutta myöskin siellä. Onko se kielessä? Ainakin suomen kielessä se tuntuu, että tämä kieli on se ongelma.
tai jossain muussa ruumiin siis osassa se ongelma aina löytyy. Niin välttäkää tämmöisiä seksuaalisia häiriintöjä ja siis tämmöisiä lukemalla latinaa. Tai sitten tekemällä kaikki kirurgiset toimenpiteet siis itse, mitä valtio nyt tällä hetkellä toivoo, ettei kuormita liikaa tätä meidän sairaanhoitojärjestelmää, niin siis hankkikaa sakset. Siis pienet osakset, taikka veitsiä, leikkuuveitsiä, näin. Mutta sekin vaatii tilaa, joku leikkaussali, niin en tiedä, sopiiko saliksi nykyisin sitten vaikka joku lounge tai joku tämmöinen, vai biljardisali, vai podaussali, että voiko niitä sitten tehdä niin siellä, niin niitä kannattaa kysyä, niitä vaihtoehtoisesti tää saleista sitten, että vaikka näistä siis kymeiltä, taikka snookerisaleista, biljardisaleista ja tämmöisiltä, jotka niitä saleja siis ylläpitää, niin ravintolakin löytyy saleja monesti, niin olkaa yhteyksissä niihin, mutta jos omat veitsetti mukaan, niin säästyy ainakin ne rahat ja saattaa lopputuloskin olla ihan omilla leikkaussaleilla ihan, no varmaan samaa mitä nykyisinkin. Että tämmöistä tänne.